vuorossa on illan kahdeksas lähtö. Toto nelosen toinen kohde ryhmää jo lämminverisille 2100 metriä. Lähtö on käsiohjelman mukainen. Startbileni röörelse, vitsjörnu, lop, otta. Startti runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Pahoin että jääneen lähtölinja numero 12 Jim Brandon. Kiihdytyksessä laukkaa viisi Vallander kärkeen neljä Count Regal. Kaksi Zelda Kempi johtavan kantaan ollaan ensimmäisessä karteessa. Yhdeksän kallella Cashflow kolmas sisällä. Tämä rinnalla toista rata ensimmäisenä kaksi Zelda on yksi Black Widow johtavan takana. Kolmatta kiertää kohti kärkeä kahdeksan Wizard Count, näin toisen nullas kaksi Zelda Kempö. kolmas ulkona kolme Timo Tremi, sulkona kuusi Logon, jota seuraa kymmenen Rua Sugar, joka on toto neljä pelin suosikki. 16 mennään avaussa puolikassa. Sitten kuudennessa ulkona 11 Snappi, tämän takana varavirytmissä löytänyt viisi vallander. Neljänneksi etenee sisällä radalle 7 Infopoint ja pääporukkaa tavoittaa 12 Jim Brandon. 1300 metriä matkaa maaliin kahdeksan lähdössä toisessa kohteessa ja kärkipaikalla jatkaa numero 4 Count Riegel kahdeksan Wizard Count on sen rinnalla, yksi Black Widow seuraa johtavaa kaksi Zelda Kempe toisessa parissa ulkona. Kolmas ulkona kolme, Timot Remi, etusuoraan tullaan ja kärki 2000 metrin väliajaksi saadaan Kahta mentiin toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Yhdeksän kallella Cashflow kolmas sisällä, neljäs pari seitsemän Infopoint, kuusi Stone Logan, sitten parissa viisi Van kymmenen Gar, jota seuraa 11 Snappy Porkan hännillä, sisärataan viimeisenä 12 Jim Brandon. Nyt alkaa kolmas rata kerralta viidennestä ulkoa numerolle 10 ruoissu, Gar. Sitä seuraamaan kirissä 11 Snapikärjessä jatkaa. Puolestaan numero 4 Count Regal rinnallaan 8 Wizard Count ja nyt toisesta ulkoa 2 Zelda Camp kolmannen kertoon saa kirissä peränsä numero 3 Timot Remi. ja kärjessä saman tien vauhti selkeästi kiihtyy ja kolmannen puolikkaan väliajaksi saadaan 18,0. Kärjessä jatkaa 4 Count Regal sitä haastaa nyt kaksi Zelda Camp kun lähdetään viimeiselle 500 metrille toiseen ulos etenee 3 Timot Remi. Sisärataa jatkaa sitten kahdeksan Wizard Count, mutta 400 metriä matkaa maaliin ja rinta rinnan 4 Count Riegel 2 Zelda Kempe. Tämä kaksikon tuntumassa kolme Timot Remi. Kaukaa takaa yrittää kirje 10 Kar, mutta se ei saa kärjestä otetta. Kärjestä, jossa vauhdilla vievät 4 Count Riegel 2 Zelda Kempe, 3 Timot Remi on myös tässä tämän kaksikon on kannoilla. Ja loppusuoraa tullaan runsaat 100 metriä matkaa maaliin. 4 Count Riegel, sitä haastaa kaksi Zelda Kempe. Count Riegelillä kuitenkin yliote, se kontraa pitää ykkösenä kolme Timot, Remi Kiri, hyvin Kiri kakkoseksi, Zelda Kem kolmas ykkönen neljä Count Regal.